Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä arvon katselle. Tervetuloa Disco Elysiumin pariin. Viime kerralla juteltiin 4 ihmiselle, nyt mennään juttelemaan 5. Se on se juttu. Ja seuraavaa jaksoa. What exactly is a scab? A kind of a worm, content with mere survival. They come, they want to do our job for shittier pay, screwing over both themselves and us. Everybody loses. Eli Kalmi Manana, onko tää nyt sit taas niinku tää Union työntekijöitä? Eli onko täällä niinku liiton työntekijät, jotka lakkoilee, ja sitten täällä on tavallaan niinku tällaisia niinku liiton ulkopuolisia työntekijöitä, jotka on valmiit tekemään näitä liiton työntekijöiden töitä, mutta paskemmalla palkalla. Ja sen takia sitten täällä on tällainen niinku riita, ja kaikki seisoo, ja mikään ei toimi. Onko se juttu? Tääkin oli vähän, hei, kuka ei fuck politics, ei mitään. Kuulit, se olikin fuck the police. Mä olin sillä, että mitä hittoa, I am the law. Where did they all come from? It's me. Somewhere in the ground, I think. No lopeta nyt. You don't seem to like them much. Gotta be bloody stupid or freaking evil to scab. Or I guess scared, maybe. But scared of what? Of who? He looks at the mask, squinting his eyes and trying to ascend on what they're scared of. Tämä on kyllä kova peli, ehkä paras tarinankerrontaa pitkää aikaa, ja tää politiikkapuoli on kanssa todella mielenkiintoinen. Siis joo, mä vaan ite on vähän idiootti, että mä en aina ymmärrä asioita oikein. Personally, I'd rather beg than scab. If the gentleman shouting on the street came begging, maybe they'd have gotten something. Eli siis nämä scabit nyt on tavallaan niinku näitä täällä, eli näitä, jotka vaan itse on niinku jotain halpatyövoimaa tai tällaista. Have you tried talking to them? We've explained the matters, but they don't listen. This lot would be reasonable and go home if the big guy wasn't riling them up all the time. I'm scab, poor and downtrodden. Wave your fist right to work. I'm a cop. I was just messing with you. No one's ever seen a cop scab. Imagine, you cops going on a strike, but then another cop comes in and says, let us cop for less money. Aivan joo. Okei. Noniin. Lakkorikkureita, näinpä joo. Okei. Speaking of, what brings the RCM here? To the wild north? Come to see the strife? I've come to Martinez investigating a murder. Murder, huh? That sounds like a lot of hard work. You'd never see me investigating a murder. It's actually very fun and easy. It's almost impossible. I'm 91% sure I'll never get it solved. Äläpä viiti. I have no idea what I'm doing. Voi että. Maybe you want to help me solve it by telling me who did it. Of course, policia. It wasn't me. You can rule me out. Easier that way. He didn't do it. It's the truth. It's the truth. Onneksi meillä on draamapistelmä tosiaan. I'm looking for assistance with the dead body situation. Body still hanging in the tree? Jep. Hey, that's a rough pickle. Can't help you with that, sorry. Miten niin? I'm not really an admirer of dead bodies. Might be someone else from the Union can render assistance. Does this mean you can let me through the gate? I don't operate in that capacity. Oi. I'm not a granter of passage. The passage grants itself. That's simple. I just walk in. Aye. Walk right past Measurehead and go in. Past Measurehead. Yeah, the 2.5 meter tall Semini supremacist. Jumalauta. Walk right past him. Jos puhutaan siitä, että mä olen pikkasen ehkä niinku idiootti näissä tällaisissa asioissa, niin tässä jaksossa mä lupaan teille, me tullaan kuuntelemaan puoli tuntia pelkkää, siis niinku rotusaarnaa ja... Then press the button to unlock the door. It's that simple. Then go past him again. Okay. And you enter the arbor through the office. Está. Okay. For some reason it doesn't seem to like it's going to be that easy. Don't worry, I'm sure it's not completely impossible. For example, you could best Measurehead in a physical confrontation. Aivan kuule käsittämätöntä. Tässä pelissä tuli ähky flavor-tekstin kanssa, mutta maailma silti kiehtova ja tarina myös. Sivutehtäviä tehdessä putosi taas hetkeksi kärryltä päätarinasta, koska se ei ole kovin simppeli. Joo, tuohon aina sen isokin riski. Riski, jos liikaa uppoutuu. Vähän kuin pelissä kuin pelissä. Mulla on nyt taas toinen, mikä tästä tulee vahvasti mieleen, just on tosiaan niin kuin Elden Ring siinä, että kun sä jäät vaan seikkailemaan ja tutkimaan, teet kaikkea sivujuttuja, niin yllättävän nopeat siinä niin kuin katoaa se kuva siitä, että mitä sä oot oikeasti siellä tekemässä.
Kyllä me nyt ollaan taas fantasian äärirajoilla, kun liitot lakkoilee ja paikalle tulee ulkopuolisia työntekijöitä kaikenlaisia, ne pelintekijät keksii. Jep, tää on yllättävä fantasian maailma täällä kanssa, Pentalla loistava. Myönnetään, tämä peli tuli paljon helpommaksi pelata kuin äännäyttely. Jep, kyllä. Ja mun mielestä siis olettaisin, että varsinkin tää Messerheadin vitun monologi näistä kaikista jutuista, niin se on niin paljon helpompaa varmasti kuin ääninäyttely, kuin se, että sun täytyy itse lukea ja yrittää sisäistää kaikki. Poliittista kirjaa lukisi, jep kyllä. Ja mulla itsellä varsinkin se, että jos mä kuulen sen samaan aikaan mä saan lukea sitä, niin se helpottaa mulla tosi paljon ymmärtämistä. Jenkkiläisen on liitoton fantasia. Jo siellä vissiin ei toimi ihan samalla tapaa asiat, mitä täällä meillä. Kiitti lyhkäisestä striimistä, pakko mennä vähäksi aikaa lepään yövuoro. Tsemppi sinne kuule hei yövuoro. Selätä se niin kuin paini perjantai konsana. Mesurhead on kyllä mielenkiintoinen kaveri. Oh. Or you could convert to the semi-supremacist worldview. Or, maybe it actually is completely impossible. Has anyone ever bested him in a physical confrontation? Not yet, no. He's incredibly strong. Ei ollut voice-overeita ennen. Tää tosiaan niin indie-peli. Oliko tää nyt virolainen studio, mikä tän on tehnyt? Jos nyt oikein muistan. Ja aika ymmärtääkseni vissiin aika pienen budjetin studio. Menestys tuli myös heille yllätyksenä. Tämähän keräsi viime vuonna, vai oliko toissa vuonna, vuoden roolipelipalkintoja ja tosi kehuttu ja palkittu. Ja ilmeisesti sen verran paljon tienasivat sitten tällä pelillä, että pistivät sen takaisin peliin, ja tästä sitten julkaistiin viime vuoden puolella Final Cut-versio, missä oli sitten kaikki ääninäytelty. Alun perin tää oli silleen, että tyyli niin tämänkin tyypin ensimmäinen dialogi oli ääninäytelty, ja sen jälkeen loppu oli teksti. Että tavallaan saat sen käsityksen, että minkälainen ääni hänellä on ja millainen persona hän on, millainen se ulosanti on, mutta sitten loppu oli vaan niin luettavaa. Niin tässä nyt on sitten kaikki ääninäytelty, ja se on kyllä siis 5/5, aivan helvetin loistava, tää Final Cut-versio tästä. Has any of the Scrap tried to converting his world view? Jean-Luc himself would say the philosophy has proven overly heroic for the Scabs to convert to. Scab, not Scrap. Not enough intuition. Another thing. Sure. I'm a bit short of money right now, can you give me some of it? Sure thing, my friend. I can help you out. Oh my god. He flips a coin towards you. Sit tulee hand-eye coordination, nopan heitto. 58% todennäköisyydellä me saadaan kolikot kiinni ilmasta. Nice! Your hand as if it has always belonged there. The swallow returns. Capital! On se kova. Appreciated. Always glad to help. Me saatiin kolikko euro. Shame I can't do more. Things are meager at the moment due to... Joo, he nuts towards the protesters. You know, the winter's fat is slowly running out and all. Still better than scabbing though. The Union has problems getting by. Nothing to worry about really. The jam's a bit of a mess, cargo can't get in or out. The rationing is a bit stricter is all. Supplies should last the strike though. Varmaan pystyisi pelaamaan ilman ääntä, jotenkin ei voisi yhtään sisäistää. Siis joo, kyllähän se vaatii. Ja sitten taas se, että kun mä nauhoitin tätä YouTubeen ja muistaakseni myös taisin striimata sitä alkuperäistä, niin kyllähän tässä ihan rehellisesti ääni vaan loppuu, koska sä joudut kaikki lukemaan ääneen. Ja tosi hidasta, ja sitten vielä mun ääneen lukeminen välillä on vähän mitä onkin. Tästä siellä passattiin käyntiin sitten syksyä, heti napsattiin hienosti käyntiin, kun se passatti on se auto ja auto, ei sitten pääse mihinkään. Vaikka on ennäyttely, silti ajo loppupuolella vähän pikakelaaman keskustelua, koska tekstiä ihan saakelisti. Alkoi väkisikin puuduttamaan jossain vaiheessa, kun koitti kaikesta lukea kuunnella, mitä tuli vastaan. Onneksi pelissä voi itse vaikuttaa aika paljon siihen, mitä kaikkea perehtyy maailmassa. Jep, joo. Dialogivaihtoehtoja löytyy ja ihmisiä, kelle keskustelee, niin niitä on. Mutta kaikki ei oo. Mutta tokihan siinä sitten niin, kaikki ei ole pakollisia, mutta tokihan siinä on sitten se pelko, että sä missaat taas jotain asioita. Niin se on vähän sellainen. Every little bit helps, you know. I'm always glad to help out when possible. Not like these slithering scabs. What's the strike about anyway? You know, serious business. I'm sure the big boss will be glad to tell you. You'll have to ask him first. Okay. He's a chatty guy. Wants to talk about the strike. Return once you've met the union boss and are on a better footing with the organization. Selvä. Nice talk, gotta get moving.
Ja sit mentiin. Ilmeisesti muistaakseni, jos sä missaat ton kolikoheiton, niin se jout jostain tätä alhaalta käy keräämässä ne kolikot, niin se on aina vähän kiusallista. Pikkasen kiusallista. Huipulle kanssa tervehdys. Star Warsia me koitetaan saada, me tosiaan niin pelaillaan sitä co-opina eteenpäin. Niin aina kun me päästään co-opissa eteenpäin, niin mä sitten mielelläni striimaan sitä omaa tallennusta, eli soolo-tallennusta. Niin jonkin aikaa varmasti menee, että saadaan jatkettua sitä kanssa. Mä oon miettinyt, huomennahan on tosiaan Tähtien sotapäivä ja mullahan on striimivapaa päivä huomenna, mutta mun vähän tekis mieli aloittaa se Fallen Orderi. Mut pitää nyt kattoo. There's no lockpicking door kicking this one. Okei, eli se pitää avata ihan silleen niinku mekaanisesti jostain. Mä tykkään, kun mä kannetaan tätä kassia mukana me täällä kanssa. Kaidon Olvi vadelmalimppari näppiksellä kuusakot erittäin huono veto. The Great Revachol Industrial Harbor. Sit lähtee. Penkeistä kiinni kuuluu. Nyt ruvetaan keskustelemaan asioista. Your body betrays your degeneracy. Saman tyyliin tehty kuin aikanaan Commandos 2 ja 3. Siis mä en itse ole Commandos ei pelannut, mutta mä taidan kyllä tietää. Siis tää on tällainen onko tää isometrinen kuva? En mä muista mikä tää kuva, mutta point and click. Mä en itse asiassa tiedä yhtään, että kuinka paljon tässä oikeesti niinku toimintaa ja millainen se toiminta on, koska mä en ole ikinä päässyt toimintaan asti. Mä oon ollut enemmän aina sellainen puhuja. Ymmärtääkseni, jos sulla on joku rankka melee-tyyppi, niin sä voit tätä kyllä vetää turpiin, mutta me ollaan lähinnä tällainen mielikuvituskaveri, joka juttelee kravaatin kanssa, niin me ei oikein näistä asioista tiedä, mutta taitaa ehkä tavallaan silleen niin kuin ohjattavuus ja näin päin pois olla ainakin vähän niin kuin Commandos-tyyppistä. Ja tosiaan Partapapalle oikein mukavaa tiistaita kanssa. Yeah, Measurehead. His body totally betrays his degeneracy. Höpölöpö. The young woman at the giant side agrees. Don't say anything. Size him up first. Okay, say nothing. Size him up first. Are you admiring my morphophysiology? He ripples of muscle passes underneath his skin. He lets you look. It must be frightening to stand in the shadow of this racial pinnacle. Be calm, Sandwich. You are not in danger because you are not a threat to me. Puff out your chest. Still say nothing. What is this androgynous display of Kraatille hyvää iltaa. He looks down at you, taking stock of your physique. Nyt katsotaan. Things are not as bad as they look. Sure, you have high blood pressure from metabolizing heroic quantities of ethanol, but you are robustly built. Let's go. You will survive. Ensimmäistä kertaa. Kato, me saatiin 11. Piti saada 11. Medium checki vielä ja me saatiin 11 heitettyä. Tosi kova. Endurance checki. Onnistu. Isoimpana innoittajana toimii kuulemma Planescape Tormentti. Siinä on myös sellainen, minkä mä teen nimeltä, mutta mä en ole ikinä itse pelannut ollenkaan. Commandossa oli just niin tämmönen kuvakulma, että paljon toimintoja. Eri tyypeillä oli just mitä ominaisuuksia. Toiset pystyi nokkaamaan vihuja, sitomaan ja kantamaan, ja toiset purkaan pommeja ja muuta sellaista. Oli kyllä hauskoja pelejä. Joo, itse en ole koskaan, sarja on tuttu, mutta en ole koskaan itse kyllä pelannut niitä. Ja tässä pääsääntöisesti pelataan tällä kaverilla. Tää on meidän tekoälytyyppi. Ja musta tuntuu, että me ei varmaan missään vaiheessa tulla niin kuin hänen tekemisiään silleen suoranaisesti vaikuttamaan. Yhdessä kohtaa hän siis laukaisi aseen meidän innoittamana. Me vähän ehdotettiin, että hei, mitä jos sä koetat ampua yhtä, että me saadaan se alas sieltä, niin hän sitten ampui. Mutta pääsääntöisesti me niin kuin omilla tekemisillä vaan niin kuin vaikutetaan. Ei pysty niin kuin hahmoja vaihtaa keskenään. Mutta hei! I can see you were once an athlete, then deteriorated in your 20s. It is typical of your haplogroup. Hello? Let's blame the failed education system and then see towards degenerates in your homeland. Jean-Luc, his body is betraying his degeneracy pretty Turpa hard. kiinni. Maybe you can ask him to leave. Noni. My body is unimportant. I'm with the police and we need to get into the harbor. That is precisely the negligence that has led you to succumb to Al Ghul.
His face contorts in disgust, as if he were smelling a dead rat. You reek of it. An invisible sword of Al-Ghul Lopeta. emerges from your throat. You cannot see it, but others can. It is making the woman in my company sick. Do I look like I give a fuck? You're right! I am an alcoholic, and I need that dead body to no longer be in the tree. Yo. No, you don't. You need to get another drink. Occidental Haplogroup B4 is done giving orders around here. The influence of the ham sandwich race is waning. Show him the ham still got it. Oh my god, uskallan mä tehdä tän. Actually, I think the ham sandwich race still has it in them. I am the police and I need you to comply. Now, take a step closer. Nyt rupes vähän jännittää. Jerking motions. Signs of a late-stage neurodegenerative disorder. How far the Occidental Mikä Kimi vaan Haplogroup seisoo taustalla. You were once a noble and powerful race. Sikkö lähtee. Isommat erot ovat kaukaisen tulevaisuuden skifi-asetelmaan se, että peli perustuu paljon enemmän strategiseen taisteluun. Muuten Planescape on mekaanisesti käsittääkseni aika samanlainen. Valtavan tuntuinen maailma, kuten tässä, ainakin yksityiskohtien osalta. Okei. Joo, siis mä tiedän, että se on aika sellainen niin kuin kulmakivipelistä. Puhutaan Planescapeista tosi paljon. Että tulee niin kuin vanhoihin roolipeleihin, niin on sellainen niin kuin tärkeä nimi. Tärkeä nimi ja tärkeä peli, mutta mä en ole itse tosiaan. Mä en tiedä, onko mä niinku oikein nähnytkään, että minkä näköinen se on. You gave the world eugenics, electricity, and powerful weapons of war like missiles and aerostatic aircraft. You made great gains in metallurgy, race theory, and statecraft. You dominated lesser cultures, like the deformed Himians and the inexplicably potato-obsessed Khoikos. But now your ascent to the genetic summit has halted. You are obsessed with sadness and with frivolous pop culture. Pop culture. You will be superseded. Isn't that right, babe? It is, baby, yeah. You know it. Vittu on ärsyttävä kuulla. There is a button right behind him, just out of reach. It must be the one that opens the door to the harbor. Voinko mä? Ylläänkö mä? This man is not budging. Let's hope his superiors inside are more cooperative. Voinko mä työntää sen pois? It was your people who put that dead body up there. Your people should help me get... Come on, I just need you to move about 20 centimeters back. Eli tota nappiiko meidän pitää painaa ilmeisesti. Musta tuntuu, me ei voida työntää. Se me fysiikka ei riitä siihen kyllä mitenkään. You're right about all this. Now I need you to help me get that corpse down from the tree. Musta tuntuu, että mä ehkä lähden vähän niinku tuolla. Enough with this begging. I'm not begging. You should leave this Jos aina voi yrittää history kyllä, mutta... with dignity. Pelottaa, että se lyö mun nyrkillä the naamaan. other races to a great world war. Bring your troops to the Seminine Islands and to Boogie Street, and we will pulverize you. When you are gone, we will build a museum for you. The walls will be lined with bottles of Al-Ghul, your beloved beverage. Inside, we will store the odes to homosexuality you call art, and your microcephalic skulls. You serve the Union, don't you? Aren't they white? Know anything about this mug? Show him the mug. What are the status use? Okay, conceptualization. 8%. Knock him out. Jos me feilataan 97% rolli, niin tarkoittaako se sitä, että me voidaan onnistua 8% rollissa? Eikö se toimi myös näin päin? Paljon tää oli tää? 58.
Subscribe to his advanced race theory. Vittu kun ei kiinnosta kyllä yhtään. Mutta niin. Ehkä me lähdetään näillä vähän silleen niin turpiin vaan, saatana. Don't be vulgar. White or not has got little to do with this. The race enigma runs much deeper than that. He turns his eyes towards the harbor, seemingly bored with you. There must be some friction there. He's keeping it well hidden, however. Okay. But you still serve them. How does that factor into your life? Mr. Clare is a man of vision and means. He has the will to confront polycultural capital. Something your race, naivistic communists, never did. Also, to serve is noble. Communism is pretty cool. Your petulant individualism has only contributed to your race failure. It is lax and moronic. My jam is a mysterious fourth thing. Näin. Jam. Individualism. Juontis, miksi pelaat tätä ja muistat, että on jatkanut tää kuukauteen, koska sä et koskaan muistuttanut mua, että mun täytyisi jatkaa tätä. Tikrulla on oikein loistavaa sinne kanssa. I have gotten it from disco, actually. Offshoots of the Seminoles people invented disco while having sex under the influence of cocaine. It is a shame upon my race. But what is done is done. I am not surprised you enjoy it so much. This has happened to many of the side products of the inevitable cultural victory Voi of the vittu, kun ymmärtäis, Seminoles mitä tää race. puhuu tää ihminen. Head trauma. I need to enter the harbor now, or you could take the body down yourself, maybe. What you need is to come to terms with extinction and never getting that dead body down from the tree. Mitä mieltä Kimi on tästä? What do you think about this? I think this racist is better than the last, but the next racist will be the really good one. Oh, how do you know there will be a next racist? There's always a next racist. I like the previous racist better, actually. Se oli vaan niinku idiootti. That is understandable. The previous racist did not pose an immovable obstacle in entering the harbor. Oli ihan haipeese, kun pelasin 2 päivään 12 tuntia nyt kuukausi. Siis kun mulla ihan sama, kun ei mulla niinku mitään huonoa sanottavaa tästä. Muuta kuin ehkä Measurehead on vähän raskas ihminen välillä, mutta niinku, kun tää on siis kaiken puoli visuaalisesti, gameplay osalta, tarinan puolesta, dialogin, kaikki siis nämä mekaniikat. Tää on ihan vitu 5/5, mutta sitten on vaan tullut sellainen, että ei jaksa jostain syystä. Turpa kiinni saata. Siis ihan perseestä. Voinko mä näyttää tuota mukia sille? Sitä mä niinku... What are those tattoos you're supposed to mean? Racists are generally not very good examples of their race. Gestures towards the lorryman down the street. I am not like them. I am craniometric perfection. Teeks mikä? I have taken the trouble to permanently draw a phrenologic grid on my skull. Mut otat kuule itteen niskasta kiinni ja rupea pelaamaan. Ei se näin This should mene. dispel any doubt. You're sure I'm not craniometrically superior to you? You exhibit forward projection of the jaw, indicative of schizophrenia and sexual inaccountability. From a purely aesthetic standpoint, the dimple in your jaw makes you look like a baby. This is not craniometry, just an observation. What else? It is impossible to see any more of your bone structure. It is covered in the ravages of Al-Ghul. Al-Ghul! What remain of your features
I can see fleshy lips, baldness of the head, and long arms relative to lower limbs. Mitä sä tuut kaljuna niinku haukkumaan mun kaljuuntumista? Mitä helvettiä? This leads me to conclude you are not a police officer. You are a common criminal, an offspring of murderers and sailors from Sur-la-Clé and Vesper, and possibly even the degenerate sheep herders of Ubi. Interesting. So one of my ancestors was Sur-la-Clé and the other Vesper. Your racial heritage is uninteresting. It is the same as all Rivasholians. Your parents and their parents made the decision to reproduce while under the influence of Al-Ghul. That is the only reason you are here. Jatka ehdottomasti. Suurin piirtein maraton se joulukuussa. Vedin tämän niin nopeasti läpi kuin mahdollista, koska pelkäsin, että muuten disko jää lojumaan backlogin pohjalle, mitä oikeasti ei olemassa. Onneksi tein niin, koska olisi ollut enemmän pihalla kuin linnunpönttö tauon jälkeen. Mä oon ihan mukana tässä vielä, ei mitään hätää. Moni luulee, että... Hyvin eri bildi. Joo, siis tää tässä on mun mielestä tosi mielenkiintoista, että tää olisi ihan kiva koittaa kyllä esimerkiksi sellaisella niin kuin fyysisellä hahmolla. Mehän ollaan tosiaan niin kuin enempi psyykettä ja just nimenomaan niin kuin, no Inland Empire on meillä vahvin. Ja Esprit de Corps myös ja just tällaista niin kuin psyykkistä puolta häntlätään enempi, mitä sitten niin kuin fyysistä tai agility. No toki meillä agilitykin jonkin verran löytyy asioita. Okei, hei. Mä koitan ehkä lyödä sitä turpiin. Eihän tässä voi käydä huonosti mun mielestä. Se ehkä nauraa meille, selkeä me hyväksytään se race theory, joten 8%. Ei! Mä lyön se paijan päälle! Hei, nyt tehdään. Mä poistun nopeasti. Joo, kyllä. Koska me saadaan 1 piste... Ehkä vois ottaa just in case save scammi. Mut kun me laitetaan se wife beater paita päälle... What's this? We're getting reports of normal, reasonable, temperate, political opinions somewhere in Martinez. That's me, Mr. Reasonable. Someone's got to keep it sane around here. The air suddenly feels calmer, more transparent in a strangely tender way. Perhaps it's the hangover. Dang. Perhaps it's a temporary surge of serotonin. But something tells you, it's time to become a citizen of the Kingdom of Conscience. Nice. First, where is this Kingdom of Conscience? It is not a place. It is a moment in time that can only arise in the right circumstances. In all of human history, it's only been achieved a handful of times. How do you bring about those circumstances? Incrementally. History's greatest catastrophes have been brought about by people trying to make the world a better place. Too quickly. That's the genius of Dolores Day. She recognized that progress is meaningless if its gains are lost because of instability. Real, lasting change can only come about gradually, increment by increment. But what about all the things that are wrong now? Tisk tisk. Just because you live in the present doesn't mean you have the right to place your needs above the needs of the future. You may never live to see the Kingdom of Conscience. Your children may not. Even your grandchildren might not. But that's no excuse not to keep working. Is the Kingdom of Conscience really about doing things or just preserving the status quo? Do you believe the status quo is preferable to chaos and bloodshed? Then you've never lived through real chaos. Sometimes, in the face of great disaster, defending the status quo is progress. Okay, but what's the Kingdom of Conscience actually like? The kingdom is difficult to comprehend, and even more difficult to describe.
partly because humanity will need to discard many of the categories that Onko se meillä se define and opt-in limit oli kadonnut johonkin? The kingdom of conscience is post-capitalist, post-national. Punle kanssa terveydessä. Tää voisi olla mielenkiintoinen, mutta dialogin määrä ja sisältö menisi helposti itsellä sellaiseen joo ok, ei kiinnosta. Skippaa melkein kaiken. Se, että on puhuttu nykyään, niin se auttaa tosi paljon. Mulla itsellä oli vähän samaa ehkä tuon Vanilla-version kanssa, missä joutui itse lueskentelemaan, niin tuli aika paljon vaan skipattua juttuja. It's also post-industrial, post-ideological, and even post-sexual. Opt out, opt in. Sounds incredible. Let's go there right now. Mikähän tuo? Mä koitan ihan. Slow down, Mr. Reasonable. Did you miss the part about compromising and taking things slow? Then let's get there eventually. That's right. Remember, real democracy is just around the corner for Revachol. When that real democracy kicks in, a long time from now. Mun mielestä tää on joku uusi. Mulla on aikaisemmin jo tällaista tullut, että mä ilmeisesti jotain tehnyt eri tavalla tai sitten jotain tapahtunut enempi tai jotain vastaavaa. Mutta me saatiin ajatus sieltä. Onko se tää? Righteous self-critique. Launchment, intem psych, red check failures in vision mod, red check failure health. Learning cap pain threshold raised to 6. Problem. You're one sorry piece of shit. Onko se mukaan tää vai onko tänne tullut jotain? Kai se on tää. Eikö siis tää mä oon hoitanut? Siis Kind of Conscience, tuo on tullut. Noniin, nice. Temporary reserve bonus, -2 half-light, calm water research time, tunti 25. Artificial powerful democracy is a subtle. Incrementally you begin to notice a change in the weather. When it snows, the flakes are softer. When they stick to your worry-worn forehead. When it rains, the rain is warmer. Democracy is coming to administrative region. The ideals of Dolorian humanism are understanding themselves, I cannot. Ideals of the coalition and moralist international. Those guys are signal blue. And they're not only good, they're also powerful. What will it be like to manage solution? Hei. Jäämän mulla ilmeisesti. Mut siis... Speed keeps swamps you. Learning gap. Kun tää on vähän sellainen, että mä en haluaisi... Eikö mulla saatu tänne unlock? Enough skill points to available. Eli siis... Millä mä saan? Pitääkö mulla olla sellainen niinku level uppi? Täältä tavallaan niinku tosiaan skill pointti yksi tällainen. Niin saanko mä sillä sit joko tänne pointsei tai sitten niin täältä auki? Retorinen. Ei kun saa vastaa ihan suoraan. Tarviiko tää niinku skill pointti? Ilmeisesti tarvii. Koska se sanoo kyllä siinä suoraan. Että... Mikä on vähän paska, koska meillähän on täällä vaan sellaisia niinku... Volumetric Chick Compass. Mitä tää antaa meille? Endurance Race 4. Okei, mun mielestä All Endurance... This is a bad thing. Samat pointit kumpaankin, aivan. Speed gives 1 psy. Meillä on psy 5 tällä hetkellä. Kun ei näistä mikään ole mun mielestä sellainen, mitä mä haluaisin niinku... No ei se ole tässä vaiheessa, mutta jos meidän täytyy niin... Okei, tehdään me nyt tällä tavalla. Otan tähän kohti tallennuksen. Ehkä mä otan quick save. You've encountered the error. Will send us bug fix. Kyllä. Lähdetään vaan kuulla. Ehkä mä otan uuden savein tohon hieman just in case. Minkä takia tää antaa joku errori mulle koko ajan kun mä seivaan? Onko tää... Mistä on quick save? Quick save. No ei kyllä ollu. Quick save backup. What the fuck? Kirottuun kellariin. There is no such thing as a quick save. Ehkä mä tallennan ihan silleen niinku oikeesti. New save. Mä vaihtaisin nimen. Lihapäätä turpaan. Kiitos. Joo, turvallisempaa kyllä, joo. Okei, nyt tehdään isoja ratkaisuja, chatti. Isoja ratkaisuja. Me vaihdetaan meidän Wife Beater-paita päälle. Me saadaan siitä physical instrumenttia. Mihin tää menee? Noniin, nice.
Rintakarvat näkyy. Onko meillä mitään, mikä parantaa... Miksi tää pussi nostaa reaction speedi? Eikö tää on hattu? Conceptualizationi, electrochemistry, eihän se on jotain, mutta composure, savior faire, logic, suggestion, half-light. Okei. Okay. Paljon me saadaan? 17%. Sehän mun mielestä aika hyvä jo. Okei, okay. Mä lyön sitä nyt turpiin. Fuck. How did this happen? Your little fist is in his giant hand. Ei ollut kaukana. Squeezing it. It hurts. Ei ollut kaukana. Mut joo, tossa sen näkee. Eli me ilmeisesti tarvittiin 13, mun totaali oli 10. Physical Instruments mulla on 3, ja nopat heitti 3 plus 7. Ei 3 plus 4. Eli nopista tuli 7 ja mun Physical Instrument on 3, eli siitä tuli yhteensä 10. Mutta me tarvittiin 13. You must be out of your mind, degenerate drunk. Say it. I am a degenerate alcoholic. I am cop. Your fist cracks in his hand like a ripe apple. Pain shoots up into your brain as he's twisting it more and more. Huono tilanne kyllä. The words to the song have changed. Voiko se tappaa mut tähän? Say, I am a violent drunk. Tää meni ihan hyvin. No, I won't fucking say anything. Ei hätää, meillä on 3 pistettä vielä helppiä. Still you press the words out of your swollen mouth. Good. Now leave before you humiliate your homoerotic organization any further. Knock him out. Paska jätkä kyllä. Mitä mieltä Kimi on tästä kaikesta? I'd appreciate it if you didn't force us into situations where I may have to shoot random civilians, because that won't get us anywhere. Sorry, hei. I'm not even sure the one bullet my chamber holds would even prick that hurt. Musta tuntuu, että ei. I can't promise that. I might attack him again. Ei jatkaa kyllä. Tää on velkoinen sankari. Mä joudun loadaamaan kyllä tämän. The lieutenant groans, but doesn't say anything. Selvä. That's right. You should do it again. It's the last thing you'll be expecting. Näinpä. Niin katsokaas nyt. Me vaan täytyy... 28%! Koska meidän volition sanoo, että do it again. Niin kato, nyt se yllättyy. 28% on käytännössä onnistunut. Sehän on käytännössä onnistunut nyrkin lyönti. Ja sit lähti. God damn it. It has happened again. The Titan has your fist locked in his Apua. Sormet murusina. Mitään sormia ei ole kyllä. Another fit of criminal rage. Who are you, in your own words? I don't remember, please. Your fist cracks in his hand like a ripe apple. Fuck. Pain shoots up into your brain as he's twisting it more and more. The words to the song have changed. Say, I am. En mä sano sitä vieläkään, koska mä selviän tän kurituksen kyllä. Your hand twists in his grip and the pain blinds you. Still you press the words out of your swollen mouth. Good. Now go. Voinko mä lyödä sitä vielä kerran? Please, stop doing this. Meidän moraali myös. Me ollaan otettu nyt henkisesti ja fyysisesti turpiin tosi paljon. Mä loadaan ton, koska mä halusin vaan nähdä, mitä tuossa tapahtuu. Sori. Lihapäätä turpaa, mutta ei kuitenkaan. Viimeksi oli niin lähellä, nyt melkein osa. Valitettavasti oli jälleen kerran sillä käsi edessä. Se oli vähän epäonnekasta kyllä. Huge-heijari. Siis jos olisi kunnon snägäri-heijarin päräyttänyt siihen, niin musta tuntuu, että tossa olisi ollut tosi paljon parempi mahdollisuus. Ja varsinkin se, että me nostettiin nyrki pystyyn, niin me annettiin, tiedätkö, niinku
Me annettiin meidän suunnitelmat esille, selville heti, ja se ei ollut mun mielestä hyvä asia. Mutta koitan tää mediumi, 58%. Joo, kyllä. Mä voisin tsiikata, että onko meillä jotain, millä me saadaan conceptualize vielä enempi. Retorikki. Eli lyödään tuo takki päälle ainakin. Joo, ei muuta. Nyt saadaan sille jo pelkästään paremmat prossat kyllä. Toki mä voidaan sen muki, mutta mitähän se muki antaa meille? Niinkös me kysytään? Ehkä mä kysyn siltä. Kattokaa. 72%, sehän on niinku käytännössä onnistunut. He does not so much as glance at the object. Know anything about it. Stop showing me your pathetic cup. I have no interest in it. Minkä takia sä oot niin vihainen? Okei, 72%. Pakkohan se onnistuu. Ask what kind of races there are first. Classification is core to this stuff. Measurehead, I am new to this world. Help me understand its races. I need to know what kind of different races are there. Sit lähtee se. Do you? Mä kuiskaan Kimille, että this is for the thing. The lieutenant looks toward the harbor's electronic door, and then to you. He lets out an audible sigh. You are obviously a liberal, Saillight. Here we go. A culturalist. I can see it from your love of microtechnology and your sartorial choices. Sitä vielä puhuu niin hiljaa. Tai siis hitaasti. Deny your friend the truth you have denied yourself. Tulee meille MGS5 Code Talker, joka kertoo niinku 4 kirjallista lorea ja ihan vitu hitaasti vielä. Sä oot sille, että voit sä pappa vähän nopeuttaa. There are 3 categories of race. Type A, the heroic races. Type B, the servile races. And the vile CF race cauldron of pederasty. Which one do you need to gauge on? Tai ei. Those are the Simones, the Areopagite, and the Tää oli se menee siitä. Occidentals, excluding the Maun, of course. The Maun are riddled with eczema to the point where they find it impossible to smile. They are all lactose intolerant, a common result of inbreeding. Okei. Okay. Onko sisäsiittoisuuden tyypillisiä oireita laktoosi-intoleranssi? Mä en tiedä oikeesti, mulla ei mitään haju. Mä en oo perehtynyt hirveän paljon sisäsiittoisuuteen elämäni aikana. Mulla tulee tästä mieleen Monkey Islandin, mikä sen myyjän nimi on, joka puhuu silleen, että sen kädet heiluu koko ajan. Sitten oliko Escape from Monkey Islandissa, niin sun täytyy jotain espressoa. Stan, kiitos, joo. Stanin ruutupaita ei koskaan liiku mihinkään, kun sen kädet heiluu. Sen ruudut pysyy aina saman. Sun pitää jotain espressoa juoda ennen sitä sen myyntipuhetta tai nukahat kesken. A receding genetic pool has led the Maun on reprehensible street parades. In Maun cities like Stadskanal and Vredefort, wearing wooden clogs on their feet and little green tassels on their hats. Haluanko mä sukeltaa tähän kuinka syvällä? Who exactly are the Maun? You know them by the names of their nation states. The Oranese, the Gotwaldians, and the Königsteiners. My people simply call them Maun. Okay. The Maun are proof that you can have too much Occidental racial purity and tassel-centric culture. Inbreeding has led to a lactose-intolerant subrace whom no one can take seriously. Jetille kanssa terve. Se sitä on aivan helvetin kova kyllä, siitä ei pääse mihinkään. Vespertines and Messenians of Vesper and Messina. The ancient Meteorans of Meteo by the golden Pisantic Sea. The Suren of Sur-la-Clé and even the North Königsteiners all have type A race propensities. The other large mondial civilization, the Mesk, are too yellow and oleaginous to count as a heroic race. True, they are violent and expansionist, but they have a glandular problem.
He draws his finger across his face. Overproduction of sebum. Sebum is leaking into their brains, making them listen to El Mariachi music and eat toxic minced meat-based food, which in turn only produces more sebum. And who are Semenies and Areopagites in this? As proven by the mound and the mask, Occidental type A is in retrograde. The Semenies and the Areopagites are on the ascent. And Semenies are... The indigenous people of this, the Insulindian archipelago. The Semenies inhabit the southern islands. I am Semenies, from the stock of Ulumbuir on Ile de Fantôme. Okay. And the Areopagites. The Areopagites are the Areopagites, andex. Abigites. Deserts. The Semenies are descendants of the Areopagites. We came here during a heroic migration from Ile Marat to Ansuland. Thousands of years before the Joo, siis mua kiinnostaisi kyllä sen. Mä en tiedä, haluanko mä skummailla tässä ihan silleen niinku näkemisestä, vai tuleeko jossain vaiheessa sitten niinku uusi gameplay. Musta tuntuu, että mä en varmaan ikinä tuu kyllä sit niinku koska mä en oo vähän, se on sama, niinku, onhan tää nyt eri peli kuitenkin, mutta niinku Telltale-pelien kanssa, missä sä teet päätöksiä, mitkä jollain tapaa muokkaa tarinaa, tai ainakin antaa niinku illuusion siitä, että sä muokkaat tarinaa, mutta mulle aina se on sellainen tavalla, että mä en pysty pelaamaan niitä siten, että okei, nyt mä haluan nähdä, millä olisi, niinku, jos mä valkkaisin niinku pahiksen roolin tai toisella tapaa, koska mä aina pelaan ne sillä tavalla, mikä musta itestä tuntuu kaikista parhaalta. Toki tää nyt on eri asia, koska tää on roolipeli, missä sä oikeesti voit rakentaa hahmos eri tavalla, eikä niinkään vaan tuollainen narratiivi, mitä niinku junaraide, mikä haarautuu jossain vaiheessa, haluat sitten haarauttaa mihin haluat, mutta ehkä tää voisi olla vähän toisenlainen. Tai varmasti onkin toisenlainen, jos sulla on erilainen hahmo tässä, niin se olisi silleen, mutta just että haluuko nyt sitten quick loadaa ja saves kummailla ja katsoa, kun lyönti osuu, jos osuu. Se on kuitenkin se, mikä 18%, niin oliko se joku 20, en mä muista mitä me saatiin sillä paidalla siitä, mutta joo, vai pitääkö jossain vaiheessa tehdä ihan täysin uusi hahmo? Uusi hahmo, joka enempi keskittyy tuohon fysikaaliseen. The former is an immutable progenitor, unchanged since the super isola of Pericarnassus. Siis näitä oli ihan helvetin paska lukea kyllä sit niinku ite näitä juttuja. He falls silent, contemplating the beauty and the mystery. The latter is perfected and adapting. Together they form the Simeno-Areopagite or Simeopagite super race. That is all. There are no more type A races in the world. Okay. Nature was not capable of more. Type B. Type B are the unhealed. Tää on vielä kans oikein loistavaa. Tervetuloa kuuntelemaan rodusta. Rotuteoriaa. The Koikos and the Vacholier, they are mud color. Mihinkä rotuun juuri sinä kuulut? Musta tuntuu, että mä oon varmaan tulla C-stä F:ään sit. To an untrained eye, the Koiko appear white and pinkish, like a ham sandwich. But look into their eyes and you will see. They are of an distinct muddy color, and so is their skin. Unhealthy, sweaty, and ashen. Pinkness is a racial quality that has to be earned through centuries of advanced ballistic warfare and cultural domination that the Grad people have undergone for drinking alcohol and smoking the degenerate tobacco herb and for eating potato. Goddamn potato. The Koiko, the countless micronationalities of Grad, are all inexplicably obsessed with potat. The only thing they like more is dividing into microscopic ethnostates, like political amoeba. Hyvä kuulla, kun tätä joskus päivitettiin, missä enemmän juttuja luotaan. Joo, siis se Final Cutin myötä niin kaikki dialogi on puhuttua, ja se on kyllä tosi tervetullut päivitys oli. Ja jos sulla on alkuperäinen tai vanilla-versio tästä, niin se oli ilmainen päivitys. Ilmainen päivitys, mikä oli kans tosi makea.
Milloin alkaa välitunti? halfway between Tipa and racial. Two makes to know right from wrong. You tried your degenerate little revolution, which was the single greatest failure committed by humans in our 82,000-year history on this planet. Is it 82,000 years that we've been recording history? You have very little idea of what is happening, but that seems a little off. Yep, joo. I'm pretty sure history hasn't lasted that long. The mysteries of the people of this planet are a tragedy that has played out countless times over, like a fever dream of skin, hair, and bone. Wake up, naive Chespias. Kun tämäkin on vaan sanoa, että mä en tiedä, haluanko mä tähän niinku revolution. Mikä tää nyt on? Ei se vallankaappaus. Mikä on revolution? Vallankumous. Niin, haluanko mä vallankumouksen ottaa? Siis mä en oikeesti, kun mä historiallisesti niinku tämän pelin maailmasta tiedä, oon niinku perillä siitä, että mikä juttu tää oli. I've heard about this revolution. Mistakes were made, but it has the right... it was the right stuff. You're wrong about it. Kun mä en oo ihan varma, onko mä tota mieltä. The revolution was perpetrated by degenerate left-wings marauders. Not all people of Revacho. No, musta tuntuu, että mä ehkä ite saatan osua vähän vasempaa tälleen läntisiä. Yhtä pihalla kuin... Siis on! Kyllä, niin. Siis just näin nimenomaan, että mä oon ihan yhtä pihalla tässä. Musta tuntuu, että mäkin oon ottanut se ison keito ja mä oon unohtanut kaikki. Go away, stupid political talk. What was this revolution? Okei, mä heitän ton. The revolution came to Ravachol from Grad in Zara's written potato cards. What the fuck? It is literally What the fuck? a prion disease that leaves the parietal and frontal lobe ridden with holes. A soft sponge-like mass of dementia, hallucination and paranoia. Eli mä en vieläkään tiedä, mikä tää vallankumous oli, koska se tulee sitten taas niinku hänen näkökulmastaan, mikä ei niinku kerro historiallisesti mitenkään, vaan hän kertoo vain oman näkökantansa ja hän vaikuttaa kuitenkin, joo. The revolution is fatal familial insomnia. A hereditary prion condition passed from the Khoico to the occidentals. But not sexually. Probably through trade routes and potate acid, the prime component of the potato plant. Tuntuu, että on niinku itekään tiedä, mistä puhuu. Enough of Tibet mediocrity. Okay. The vile CF race cauldron pedestrian, please. Tips the F are a museum of failed chimeric experiments and tragic maladaptations. They are tortured creatures waiting to be put to sleep. Your morbid interest in them worries me. Joko pidetään ruokkis. Opit pelimaailmasta samaan tahtiin kuin meidän päähahmo. Mutta kun musta tuntuu, että me ei niinku tämän tyypin puheista opita yhtään mitään, koska siis se on tietyllä tapaa just silleen, että esimerkiksi jos niin kun, no, rasisti kertoo sulle niin kun roduista ja historiasta ja asioista, niin ei se nyt välttämättä ole historiallisesti tarkka, vaan se ulosanti on tietyn näkemyksen tietystä näkemyksestä, mikä ei todellakaan sit, takaa sitä tai kerro sitä koko kuvaa, vaan se on aika rajoittunut ja vääristynyt. Niin. En mä tiedä, opinko mä tästä oikeasti yhtään mitään. Saanko mennä vessaan vai siitäkin kans kyllä mennä. Ite en oo kyllä saves-kummellut tässä yhtä. Jos kusee, niin kusee. Yleensä kusee sen takia, että hahmo on niin hyvä sen jutussa, mitä yrittää eri hahmoille eri tavalla, jos vetää uusiksi. Joo, kyllä mä oon tosta samaa mieltä. Tuo äskeinen nyrkin, nyrki-isku, niin jos se olisi onnistunut se nyrki-isku, niin mä olisin ladannut kyllä, ja kyllä me oltais niinku tää, koska se, siis meidän tyypin pointti ei ole olla väkivalta ja fyysinen, koska se ei vaan pysty siihen, että se enempi on tällainen taiteellinen kaveri. Mutta just ihan silleen, että se olisi ihan mielenkiintoinen nähdä, että mitä siitä tulee. Kai se vaan suoriltaan tosta putoo.
Chimeric Experiments. Ulosanti on mennyt erittäin vääristyneen perspektiivin läpi. Joo. Just tässä keskustelussa kyllä. Et ei tää sinänsä meille niinku historiaa tai maailmankuvaa juurikaan opeta, että se opettaa vaan vähän omaa näkemystä, mikä on aika vääristynyt. Mutta nappia on painettava, niin sen takia joudutaan kuuntelemaan. The mosquito is born sterile, like a donkey. All they have left is to ride customized motor carriages with hydraulic suspension, listening to aggressive El Mariachi music to vent their impotent despair. Tykkään tästä El Mariachi musicista. Then there is the Simino Kaikki Chimera. Are you sure you wish to know of the Simino Kaikki Chimera? It is not an aesthetic site. Jos nyt kertaa ollaan sukellettu, niin sukelletaan sitten heti kunnolla. The Koiko, as you know, are very selfish. Kuuntelisin, kun foliohattu salaliittoteoreetikon höpinöitä ja koittaisi siinä rakentaa maailmankuvaa vähän sellainen samanlainen energia kyllä. Vihainen mariachi-musiikki on kyllä parasta. Sitä mä kanssa työpäivän päätteeksi kuuntelen. Tulee hyvä fiilis. Laktoosiintoleranssista tosin oppii uusia. Ja sitähän ei muuten tule, että jos on laktoosiintoleranssi, niin todennäköisesti on myös sisäsiittoja. Eikö Measurehead opettanut meille näin? This will never happen. The Simonese and the Koiko may have similar interbreeding problems as mariachi metalli kyllä mielenkiintoista. We will never know precisely. No Simonese man could maintain an erection in the suffocating potato stench of a Koiko woman, or Koika. Okay. But enough. It is cruel to entertain ourselves with the deformities of Type F. Were there any able-bodied races you needed education on? Now that we've been through all the types, do I understand advanced race theory? En. You understand not. Härille hyvää iltaa kanssa. To solve the great race enigma, you have to first ask yourself, what is the race enigma? You have not even worded the mystery, let alone solved it. Will you help me get that body down if I do? We will see. God damn it. Access to the Union is important for our investigation, but there may be another way in. Without becoming a race theoretician. Mä koittaa lyödä sitä nyrkillä naamaa nyt uudestaan. Am I mildly worried he might take it seriously? The lieutenant thinks. Yes, I am, he concludes. I am worried. How do I word the mystery? You need to internalize what you have heard here today. Joo. Then return to me. This clarity does not come instantly. I cannot possibly imagine what else we have to discuss, Tibere Vasholian. Your love for disco music and venereal disease. Kim katselee kelloa huokailla pikkuhiljaa. Elikkä. Miten se kello muuten on tässä pelissä? Koska meillä on pari juttua. Smoke on the balcony, niin sehän tapahtuu ihan kohta. 9! Miten muistat, että se oli 8:30? Hei, meidän täytyy mennä sinne. Niin, kun me saatiin nyt siis tää Advanced Race Theory. Tässä ensinnäkin menee tunti 40, että me saadaan niinku pähkäiltyä tää, mutta meillä ei ole slottia päässä, että me voitais pähkäillä tota. Ja musta tuntuu, että me saadaan sen verran hyvin. Me saadaan tästä kuitenkin, meidän endurance on noussut 4. Joten mä en halua ottaa tota pois. Pain Threshold noussut 6, mikä on ihan vitun naurettavan kova tällä hetkellä. Mä en halua tästä pois. Ja tästä me saadaan Perception Raised to 5, Speed gives 1. Psy. Eli Perception noussut 5. Ja Psy sai 1 Psy lisää. Eli mut motoriksissa... Eihän se voi olla siis niinku... Eihän se voi olla siis... Mikä Perception? Mistä on Perception? Onko se täällä? Success authority, empathy, quality, composer, infective, savor. Perception, niin. Niin, siis se on 3, mutta se nousi sen mahdollisuus, että mä voin nostaa sen 5 asti. Aivan, se on 3. Niin, se voi olla maksimissaan 3. Ei. Kun se on tällä hetkellä 3. Tätä mä voin nostaa 3 slottia itselleni. Mutta tätä mä voin nostaa 5. Eli tämä voi saada 8 käytön. 5, 6, 7, joo, 8 maksimissa. Vaikka mun motoriksi tässä on 3.
Käsittämätön homma. Mut mä uskon, että mä venaan kyllä level upia, koska mä en halua ottaa mitään noista pois. En mitään noista ottaa pois. Mitä mieltä Kimi on tosta kaikista? Yes. Ei vissiin mitään. Meidän pitäisi jutella kyllä Kimille tosta keissistä yleensäkin. Mut joo, tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että tää jakso tuli just täyteen tunnin mittaan. Vaihdetaan nyt tuo paita, takki helvettiin ja sit tykkään tästä mun disco ass blazerista. Tää on vitusti siisti, mitä on meidän poliisitakki kuitenkin. Mulla on vähän ikävä kyllä noita. Mä en rupea kyllä laittaa. Siis tää olisi aika fashion, mutta ei kyllä mä pidän mun disco-housut. Koska disco... Mä oon vähän ikävä meidän krokotiilinahkakenkiä kyllä. Komposun Savior Flyer, noista kyllä katoaa. Ja tostakin katoaa Savior Flyer. Mut se tarvitaanko mä se elektrokemistri? Mitähän se on? Tuommoinen sellainen komposura. Tight around the crotch. Tight around the tights. Eli me saadaan miinusta, koska se on reisien kohdalta tiukka, mutta me saadaan plussaa siitä elektrokemistriin, koska se on haaravälistä tiukka. Mikä on elektrokemistri? Mitä se tekee? Party planet love and be loved by drugs. Mä tällä tee vittu yhtään mitään. High flyers, party enthusiast, cops who need lightning. Animal with you, en mä usko, me tarvitaan kyllä elektrokemistriä mihinkään. Ei meidän juttu. Mut joo hei! Tähän loppuu tämänkertainen jakso. Ensi kerran kun me pelataan, niin meillä on treffit parvekenaisen kanssa. Me lähdetään sinne saman tien, eikö parveke-ihmisen kanssa. Ja sitten me koitetaan saada yksi leveli, että me saadaan aivoihin uusi tyhjä aukko, että me voidaan miettiä rotuteoriaa. Kehittynyttä rotuteoriaa, jotta me päästään Measureheadista ohi. Tää on kaikki ensi kerralla, nähdään seuraavassa jaksossa.